monien yllätykseksi, että vetäydyt puoluevaltuuston puheenjohtajan vaalista. Haluaisitko vielä perustella tätä ratkaisuasi? Ja mitä tai keitä olivat ne vastavoimat, joista siinä blogikirjoituksessasi kirjoitit? Tärkeimmät perustelut siinä kirjoituksessa, niin niihin ei ole tarpeen enää palata. Sen kuitenkin sanon, että vetäytymällä puheenjohtajan vaalista halusin välttää puoluetta repivän ikävän riidan. Toisaalta halusin välttää sen, että Jouni Ovaska ei leimautuisi kielteisellä tavalla. Hän on pätevä nuori mies ja me olemme poliittisissa kysymyksissä hyvin paljon samaa mieltä hänen kanssaan. Toivotaan hänelle menestystä puheenjohtajan vaaliin. En halua lähteä nimeämään näitä vastavoimia, mutta yleisesti sanoisin, että kun olen viime vuosikymmeninä joutunut mukaan politiikan valtataisteluihin, niin siinä on ollut kysymys keskustan ja Suomen linjasta. Jos nämä asiat sinua kiinnostavat, niin kehotan sinua lukemaan tämän viimeisen kirjani, Suomen linja. Tämän voi ostaa Pohjanrannan verkkokaupasta tai sähköisenä Elisan verkkokaupasta. Sinut on asetettu Lapissa ehdokkaaksi ensi kevään eduskuntavaaleissa. Olet ilmoittanut, että tavoittelet ulkoministerin paikkaa seuraavassa hallituksessa. Olet myös sanonut, että jatkat työtäsi Euroopan parlamentissa siinä tapauksessa, että et pääsisi valtioneuvoston jäseneksi. Asetelma näyttää olevan aivan samanlainen kuin vuonna 2007, vai kuinka? Kyllä, se on aivan täsmälleen samanlainen. Silloinhan sain eduskuntavaaleissa vahvan kannatuksen ja Matti Vanhanen halusi minut muodostettavana olevaan hallitukseensa ulkomaankauppa- ja kehitysministeriksi vastaamaan keskustan ministeriryhmän osalta koko ulkoministeriön asioista. Valintasi kohtasi kovaa vastustusta, vaikka Matti Vanhanen vetosi valintasi puolesta. Eikä vaalityökään tainnut olla helppoa, kun Lapin äänestäjät eivät tienneet, oletko vaalien jälkeen mukana kotimaan politiikassa vai jatkatko työtäsi Euroopan parlamentissa. Kyllähän se vaalitaistelu oli tässä mielessä hankala, mutta menestyin hyvin, sain lähes 11 000 ääntä ja pääsin melkein ääni kuninkaaksi. Sauli Niinistö sai kuitenkin Uudellamaalla yli 60 000 ääntä, niin että hän sai suhteellisesti vielä enemmän ääniä Uudeltamaalta kuin minä sain Lapista. No kyllähän se olisi täysin mahdollista. Ja tässä olisi sekin hyvä puoli, että voisin käydä vaalikampanjan ja taas tällä kuningasmukilla ja tavoitella ääni kuninkuutta seuraavassa vaiheessa.